Hostal Nevada ja Fuengirola Espanjassa. Otto kävi siellä tekemässä toppijaksoa. Miltäs Otto tuntuu nyt, kun on tullut takaisin Suomeen? Kylmältä, en voi nyt oikein muuta sanoa. Oli todella hieno kokemus ja olen erittäin iloinen, että pääsi tekemään sen. Se oli semmoinen ainutlaatuista, joka päivä oli aina erilainen. Sitten sai uskomattomia kokemuksia ja uusia kavereita ja kokemusta. Ja se oli aika jännä, kun itsekseen piti lähteä maailmalle, mutta kyllä se sitten loppuajasta kääntyi parhaampaa päin jatkuvasti. Mitäs kieliä käytit siellä? Englantia pääosin. Suomalaisiakin löytyy, mutta sitten niinku englannilla pääsi aika pitkälle. Espanjan alkeita nyt oppii jatkuvalla niinku, joka päivä, että aina tuli joku, sitten opetti pari sanaa. Okei, eli nyt osaa ainakin sanoa no habla español. No habla español, se oli hyvä. Joo. Miten sitten kulttuurierot, kun sä oot ollut tekemässä puhdistuspalveluita myös Suomessa? Muistaakseni tuolla Sokoshotelli Vesileppiksessä ja nyt osittain tuolla Hostal Nevadassakin niitä puhdistuspalveluita kuului tuohon majoituspalvelut työtehtäviin, niin oliko jotain kulttuurieroa niin kuin työnteossa? No espanjalaisten huoneet, jos siivos, niin ne aina poltti sisällä. Joo. Vaikka oli mitenkin, että sakkoa saa, ne aina poltti ja niitä ei paljon kiinnostanut. Ja ne aina myöhästyi siitä viimeistä päivästä, kun piti lähteä. Ne oli aina pari tuntia joustista ja sitten ei meillä ole kiire. Ja oli semmoisia, niin kuin, tuntui olevat tosi rentoja, että ei niitä paljon se aika kiinnostanut. Ja sitten se oli semmoista ja sitten ne oli aika kovaa äänisiä ja sitten niitä huoneeseen tuli aina niin kuin koko perhe käymään. Ja semmoisia niin kuin tosi läheisiä kaikkien kanssa. Ja. Miten työntekijät, erosko ne jollakin tavalla? Tämä Hostal Nevadassa, eikö siellä ollut kuitenkin suomalaisiakin työntekijöitä? Että kaikki ei ollut espanjalaisia? Ei, siellä oli yksi ihminen, joka osasi espanjaa sujuvasti. Että se oli melkein aina töissä silloin ja se sitten hoiti aina sen espanjan osuuden. Ja. Sitten siellä oli just sinne tuli kaikki suomalaiset lehdet sinne hostellille, niin kaikki suomalaiset niin siitä lähistöltä kävi aina sieltä hakemassa ja tuli juomaan kahvia. Ja se oli semmoinen, niin jotkut aina niin kokoontui siellä, ja sitten lähti siitä sitten porukalla jonnekin. Sitten se asuit kavereiden luona, eli eräällä tavalla yksityismajoituksessa, niin oliko hankaluuksia liikkua töihin niin kuin sieltä yksityisasunnoista? No ei se sinänsä, siellä on julkinen liikenne hyvä, mutta se ei vie niin kuin katujen päähän, vaan se heittää semmoisia niin lenkkejä, niin kuin Suomessa ne menee niin kuin tiettyihin katuja pitkin, mutta siellä se on semmoinen tietty lenkki. Ja sitten siitä samasta lenkistä siellä oli 4 paikallista bussia käytössä. Et joutii mennä aina 4 ja 2, ne vei sinne Los Pacosin alueelle, missä minä asuin. Ja sitten ne muut, jos hyppäsit väärään, niin ne vei sitten ihan sinne pitkälle. Ja sitten sinne ei ikinä voinut yli 10 isompaa seteliä maksaa siinä bussissa, niillä ei ollut vaihtorahaa antaa. Et se oli se ekoilla kerralla tuli huomattu, jos kävi nostaa automaista 20 ja hyppäsit bussiin ja sitten no, heiluttaa käsiä, että ei päässytkään. Sitten tuli kävelyreissuja. Se oli kyllä. Okei. Mitäs, mikä oli kaikkein hauskinta tai kivointa, mitä siellä matkalla tapahtui? Voiko sellaista kertoa näin julkisesti? Varmaan uusiin ihmisiin tutustuminen ja kaikkia, mitä pystyi niiden kanssa tekemään. Siellä sellaiset turistikohteet käytiin läpi ja käytiin just retkeilemässä ja käytiin ravintoloissa syömässä ja käytiin katsoa Sami Hedbergiäkin, se oli siellä esiintymässä Kivelän Nikokaan. Se oli varmaan niitä huippukohtia. Miten sitten turvallisuusnäkökulmasta, onko turvallista lähteä yksin tuonne ulkomaille tekemään toppijaksoa? No on se sinänsä, mutta kyllä siellä pitää niinku varovainen olla. Suomessa on niinku tosi helppoa olla, että ei tarvitse kadulla. Tietyt kujat piti niinku välttyä, niillä ei saanut kävellä. Ja sitten siellä oli yksi alue, mikä oli semmoisten niinku jengiläisten omistama, että sinne ei paikallisetkaan mennyt, ellei ole oikeasti ollut jotain asiaa sinne. Kyllä mä kävelin siellä ihan niinku lompakko takataskussa ja housut suurin piirtein polvissa niinku aina, mutta kyllä siellä niinku sitten ravintoloissa just jos käy jossain, niin kannattaa pitää juoma lähellä, että muuta voi käydä kepponen. Aivan. Onko jotain sellaista, mitä sanoisit sitten henkilöille, jotka harkitsevat lähtevänsä ulkomaille tekemään toppijaksoa? Kannattaako sinne lähteä? Kannattaa ehdottomasti. Se on
varmaan paras asia, mitä on tapahtunut tässä nyt 3 vuoden aikana, mitä yritin saada kasaan, niin se on ollut se huippukohta. Sitten kannattaa muistaa matkavakuutus, se on tärkeä, se kannattaa ottaa. Samoin kuin matkatavaravakuutus ihan sen takia, että jos matkatavaratkin häviää. Kyllä. Hyvä, kiitoksia Otto. Eli tässä oli haastattelussa Otto Rautio McBain, matkailun MM10 opiskelija, joka valmistuu nyt sitten matkailuvirkailijaksi keväällä 2013. Ja nyt kuvassa näkyy Hostal Nevadan yrityskuva.